Okei, lakataaks kynnet? No, okei, ei lakata kynsiä. Mulla on jo lakattu hienosti ja joo, en mä nyt uudestaan ala lakkaamaan. Onks sulla nälkä? No, varmaan. Mä tuon varmaan jotain purtavaa. Joko? Okei. Hei! Otatko sä puoli mukia vai mukin? Haloo? Onko sä kuollut? No okei, kaadan sulle puoli mukia. Ole hyvä. Tässä on limsaa. Otatko sitä limsaa vai etkö ota? Tässä on limsaa. Hei. Nyt täällä on kaikki märkää. Onko se tyhmä? Piu, piu. Hei, missä meet? Hei, tuu takas. No ihan sama.